No niin, se olisi oikein hyvää. Aamulla sitten maanantai viikko taas lähtee käyntiin tästä uusi viikko ja tammikuun uusi viikko. Ja se olisi sitten pakkanen panee ja puree lujaa. Niin kuin pakkanen niin kuin panee parastaan, niin kuin vähän kuin panee, sanotaan, että panee parastaan ja puree lujaa, kun on pakkasta. Ja se on hyvä, sen takia mulla on arskat täällä. Minkä takia mulla on arskat täällä? No kattokaa nyt, aurinko sieltä paistaa oikein runsaasti tänne päin. Joo. Mikäs on fiilis on korkealla tässä? Hetki sitten ihan... Ei oo kauaa, kun heräsin tässä justiin, ettei... Tossa ja mä ajattelin, että mä nousen ensiksi 9 ylös, mutta ei. Ei millään päässyt ylös, ei millään. Vessassa käy vaan ja juo vähän limua ja sitten menee takaisin vetään peittoja korviin, kun ei pääse 9 ylös. Nyt mä ajattelin sitten päästä ylös sitten. Ja mä en auta, kun meni tukkoon, kun pölystä täällä. Pitäis vähän tänään tai tossa tämän viikon aikana vähän ottaa niskasta kiinni niin sanotusti ja rupeen vähän siivoileen. En oo imuroinut täällä moneen kuukauden. En oo imuroinut oikein joulun jälkeen. Joulusiivon jälkeen oo siivonut tällä kertaakaan. Mitä mä tässä itse oon ollut tässä jonkun aikaa nyt, niin en oo siivonut oikein paljon mitään. Ja... Tällästä. Ei lentänyt paljon pitkälle. Jäätykö siihen sitten? Joo, ei. Eli hyvää viikon aamua kaikille. Ja jos nyt huomenna, että jos tällä viikollakin on vielä hyvä ilma, olisi tämmönen niin kuin aurinkoinen ilma tai tämmönen raikas pakkas ilma, niin sitten mä ajattelin ottaa itteni niin taas iskasta kiinni ja ehkä sitten vois lähteä vähän pakkas ulos kävelee ja kattelee paikkoja, miltä näyttää niin kuin lumiset maisemat taas pitkästä aikaa. Kyllähän niitä on odotettukin taas innolla, että lunta on tullut, mutta tällaista, ettei tässä pakkasessa nyt mitään lumiukkoja pysty tekemään, mutta joo, kyllä se tästä lähtee. Tulin tähän partsille kattele ja fiilistele, miten toi aurinko näyttää ja miltä se vaikuttaa nyt niin heitä se sen ihmeempää ja saamari, kun just kun on niin tukkonen olo, niin tuntuu samalla kaljanenkin olo. Ei saamare mikä olo on, kun on nenä niin tukossa ja paikat niin tukossa, että kyllä otin jo allergialääkkeen tuosta naamari, että helpottais, että nenät aukee. Joo, ei tässä sen ihmeempää, että hyvää viikkoa kaikille ja meikämäinen tässä rupee juo tuosta hetken tästä heräilee ja katsoo sitten kun on heräillyt, että mitä tässä sitten saa aikaiseksi ja jos vaikka sitten sen imurin ottais tohon esille ja pyöräyttäis noin lattiat pölystä pois. Joo, kyllä tässä kerkiä vielä, onneksi ei kello ole vielä kun vähän yli, onks yli 12:30 vai mitä se on, niin yhtä, niin. No tai sen verran se taitaa olla, mutta ei mulla ole kelloa. Ei se 12:30, kun se tulee jo 12:30 se tulee kohta, että ei se ollutkaan 12:30, mitä mä veikkasin, mutta ei se mitään, kyllä tässä kerkiää vielä, tässä on vielä monta tuntia aikaa vielä keritä sitten siivoileen ja imuroimaan lattioita ja tällaista, niin katsotaan, kyllä se tästä lähtee hiljaa, hyvä tulee niin kuin aina kun kaikki sanoo näin, sanotaan näin sitten tähän, että jep. Mitä se sen kummempaa, että toivottavasti tällä viikolla olisi hyvät aurinkoiset ilmat tai muutenkin hyvät ilmat, niin voisi sitten vaikka aamuna lähteä käpyttelemään pitkästä aikaa. Tekisi hyvää, kyllä ajattelin, että jos nyt lähtisi sitten pienellä käpyttelyllä, kun tässä on aikaa, ettei vitti vielä mitään 3 viikkoa vitti sisällä olla. Että kyllä mä uskon, että jotain pientä. Että jep, ei tässä sen kummempaa, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Ja hyvää viikon alkua kaikille, oikein tasapuolisesti, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä, tähän.